Leikkausprosessi alkoi aika hyvinkin pian kuvausvaiheen päätyttyä. Leikkauksessa lähdettiin sitten mukailemaan käsikirjoitusta. Meillä oli aika hyvin kuvatessa ja suunniteltu leikkaus, eli tiedettiin mikä kuva menee minkä kuvan jälkeen. Ja pieniä muutoksia siinä toki tuli. Ja ainoa haaste leikkauksessa oli tämän pätkän pituus. Tästä oli tulossa sellainen noin 5-minuuttinen, mutta nykypäivänä on toki otettava huomioon sitten ihmisten käyttäytyminen sosiaalisessa mediassa. Ja pyrittiin minimoimaan tämä videon kesto tekemättä kompromissia tämän taiteellisen sisällön puolesta. Värimäärittely alkoi siitä, että tsekattiin ohjaajan kanssa, että mitkä on nyt näiden hahmojen teemavärit, mitä oltiin suunniteltu siten, että Samulin kohtauksessa tällaista lämmintä keltaista, Peten kohtauksessa turkoosia, Jounin kohtauksessa yön pimeyttä ja tulta ja minun kohtauksessa sitten tätä punaista. Mutta sitten samalla myös kuitenkin saada se yhtenäinen teema tälle koko brändielokuvalle ja tukea sitä tätä filmaattista ilmaisua ja tätä yleisluukkia. Osa meillä lokaatioista tai tapahtumista oli sellaisia, että koettiin, että niitä ei kannata kuvata yöllä, vaan saadaan paremmin kuvattua päiväsaikaa. Niin tästä syystä kuvattiin esimerkiksi tämä Soramonttu-kohtaus, eli tämä aavikko-kohtaus päiväsaikaan ja sitten luotiin se yö siihen post-tuotannossa. Leikkaus kun oli valmis, niin kututtiin sitten käymään säveltäjäksi valittu Tommi Ilonen meidän toimistolla ja tuumattiin, että minkälaista matskua me sitten musiikilta halutaan tähän pätkään saada. Ja tosi nopeasti löydettiin yhteinen sävel tässä asiassa ja Tommi teki kyllä aivan huikea duunia musiikin sävellyksen kanssa. Visuaaliset jälkieffektit tähän teki Miska Karioja, joka on meille tuttu tekijä ja hyvä kaveri. Ja hänen tekemisensä antoi tämän viimeisen silauksen tälle brändielokuvalle. Brainiteiltä tuli minulle toimeksianto, että heillä olisi tämmöinen Spark-niminen brändielokuva tekeillä ja siihen tarvitsisi visuaalisia efektejä toteuttaa. Eli efektoitavia kuvia oli muutamat green screen -otokset sekä muutamiin ulkokuviin piti lisätä salamoita ja sitten oli muutamat V-animaatiot, joista toisen toteutin täysin digitaalisesti ja toisessa oli sitten tämmöistä kuvattua materiaalia pohjalla. Tyytyväinen olen lopputulokseen.